Tervetuloa tähän ottelun jälkeiseen lehdistötilaisuuteen. Tänään playoff-taistelussa JYP Saipa loppulukemat Saipalle 1-2. Liikkeelle päävalmentajan kommenteista Saipa, Pekka Tirkkonen, ole hyvä. Joo, tänään päästiin puolustuksellisesti sille tasolle tässä sarjassa ensimmäistä kertaa, kun halutaan, että oltiin kahteen ekaan pelillä päästetty 4 maalia per peli ja saatiin tänään sitä maalimäärin alas ja pelattiin todella vahvaa viisikkopuolustusta ja joukkueessa joka ei laittu itseänsä hienosti likoon ja blokkas kuteja, meni ahtaisiin väleihin ja niin kuin playoissa just pitääkin ja siihen on todella tyytyväinen tuohon asenteeseen, miten tänään taisteltiin ja pelattiin yhtenäisesti joukkueena. Kiitoksia sitten kotijoukkojen JYP ja Marko Virtanen. Joo, kiitos. Hyvin vähän oli maalipaikkoja kyllä molemmilla tässä pelissä, että erittäin tarkkaa peliä puoli ja toisiin ja äärimmäisen tasainen niin kuin nämä on ollut molemmat tähän astisetkin pelit ja meidän momentumi meni ylivoimalla tänään. Saipa teki se ylivoimamaali ja meistä saatu tehtyä, että siinä oli sitten niin kuin se viimeinen juttu. Kiitos. Ja sitten kysymyksiä valmentajille. Sen verran Pekka Tirkkoselta, Ville Koho putosi tuossa pelin tiimellyksessä pois. Käytiinkö tuota loukkaantumista jollain tavalla joukkueen puolustustaistelussa läpi, että haettiinko siitä virtaa vielä? No joo, tietysti kun pelaaja joutuu kesken pelin jättämään peli, niin on siinä varmaan. Muut aina syttyy sitten enemmän, mutta ei sitä sen ihmeemmin läpikäyty sitä, että niin kyllä se. Siellä tuli senttereille paljon vaihtoja hienosti. Siellä sitten hämäläisen Ville Järvisen Matti ja Mäkin Sajoni hoiti sitten niitä tuplavaihtoja. Sitten muita kysymyksiä valmentajille. Se on playoff henkeen lyhyestä virsi kaunis. Taistelu jatkuu seuraavan kerran Lappeenrannassa torstaina ja Jyväskylässä sitten pelataan seuraavan kerran lauantaina. Voitot on tällä hetkellä tässä sarjassa 2-1. Torstaina jatkuu Lappeenrannassa.